Moi. Taas on pakko aloittaa Ukrainasta. Mä en ymmärrä, mitä USA ja muutkin maat panttaa näitä raskaita aseita. Nytkin mediassa sanottiin, että jenkit rupeaa valmistelemaan niiden lisää antamista. Siis kuinka monen ukrainalaisen naisen, vanhuksen, lapsen pitää kuolla Venäjän armottomissa ja häikäilemättömissä siviilikohteiden pommituksissa Itä-Ukrainassa ennen kuin Ukrainalle annetaan sen tarvitsemia aseita. On äärettömän tärkeää, että Venäjä ei voita tätä sotaa. Ei saa olla 20-luvun Euroopassa niin, että hyökkäämällä naapurimaan kimppuun, raiskaamalla, murhaamalla, sä voit onnistua poliittisten tavoitteiden saavuttamisessa, toisen maan alueen valtaamisessa. Suomen NATO-jäsenyys on ajankohtainen ja Turkki heittää kapuloita rattaisiin. Mun mielestä tämä on hyvä muistutus siitä, että NATOssakaan Suomen tilanne ei tule olemaan mitään ruusulla tanssimista. Siellä on kriisejä ja siellä on ristiriitaisia tavoitteita. Itse en usko, että viime kädessä Turkki pystyisi estämään Suomen ja Ruotsin jäsenyyden, mutta Suomen on aika vaikea neuvotella Turkin kanssa, kun tuntuu siltä, että Turkin todelliset vaatimukset suuntautuu ennen kaikkea Yhdysvaltoihin ja osin myös Ruotsiin. Mitä jos Turkki kuitenkin onnistuisi estämään vaadittavan yksimielisyyden? Tämähän on mahdollista. On mahdollista jopa, että Erdoganilla on jonkunnäköinen diili Putinin kanssa, ja jos tämmöinen on, niin silloinhan Turkki pitäisi pintansa loppuun saakka. Suuret NATO-jäsenmaat on pannut niin paljon arvovaltaansa tähän Suomen ja Ruotsin jäsenyyteen, ja se on niin tärkeä osa pohjoisen turvallisuutta NATOn kannalta, että itse uskon, että jos Turkki on loppuun saakka poikkiteloin, niin silloin tehdään jonkinlainen tällainen 29+2 sopimus Suomen ja Ruotsin kanssa, joka tosiasiassa antaa Suomelle ja Ruotsille täyden NATO-jäsenyyttä vastaavan tilanteen, vaikka muodollisesti maat eivät olisikaan NATOn jäseniä Turkin vastustuksen vuoksi. Venäjä on toistaiseksi aika maltillisesti, mutta myös ristiriitaisesti kommentoinut Suomen NATO-jäsenyyttä. Toissa viikon torstaina Kremlin tiedottaja Dmitri Peskov sanoi, että Suomen jäsenyys on ehdottomasti uhka Venäjän turvallisuudelle. Maanantaina taas presidentti Putin itse sanoi, että se ei ole suora uhka Venäjän turvallisuudelle, ellei tätä NATOn sotilaallista infrastruktuuria tuoda Suomeen lähelle Venäjän rajaa. Seuraavana päivänä Lavrov sanoi, että tämä NATO-jäsenyys on lähes yhdentekevää, koska Suomi ja Ruotsi Lavrovin mukaan ovat jo nyt olleet niin lähellä NATOa, että sillä ei ole sellaista merkitystä. Ja seuraavana päivänä, silloin keskiviikkona, niin sitten taas ulkoministeriön tiedottaja Saharova sanoi, että Venäjä tulee vastaamaan sotilaallisteknisellä yllätyksellä, mikäli Suomi ja Ruotsi NATOon liittyvät. Ja viime viikon perjantaina, siis viikko sitten, sisäministeri Shoigu taas sanoi, että tämä on uhka Venäjän länsirajalle, johon Venäjän pitäisi reagoida. No nythän voi olla niin. Ja toivon tietysti, että olisi niin, että Putin ja Venäjä tyytyisi tähän tilanteeseen. Ja jos näin kävisi, niin se voi selittyä sillä, että kun Putin ei kuitenkaan käytännössä pysty Suomen NATO-jäsenyyttä estämään, niin hän ei halua tehdä siitä mitään etusivun juttua, koska se olisi taas yksi uusi nöyryytys Putinille, kun jäsenyys kuitenkin toteutuisi. Moikka. Jaa, mennään syömään jätskiä. Ja tsinuski kastikettakin vielä.